iso pettymys oli. Täytyy sanoa, että aika paljon viime aikoina keskusteltu ihan näistä perusjutuistakin se johtui tässä, että miten peliä pelataan ja miten mennään sitä eteenpäin. Kyllä meidän projekti on ihan alkutaipaleella. Tavoite on edelleen ihan yksi ja sama. Kyllä me tavoitellaan sitä, että tässä sarjassa ollaan siellä pudotuspeleissä ja sitten voitetaan ne ottelusarjat siellä lopussa. Rakenteelta on taas sellainen porukka, että meidän täytyy pystyä peliä viemään eteenpäin kauden aikana hirvittävän paljon. Sitten taas toisaalta se näkyy myöskin siinä, että kyllä nämä jätkät tietää sen, että jos on itsekään tänään niin varmasti onnistunut sitä peliä viemään sellaiseksi, mitä se olisi pitänyt viedä, niin tehtiin kyllä henkilökohtaisia virheitä. Että siis lyönnit oli hyviä, mutta Imatra oli 4 kertaa puhtaasti läpi. Ja se on 4 kertaa liikaa, jos me halutaan voittaa yhtään mikään peli tässä sarjassa. Viime vuoteen verrattuna ulkopeli pitää mennä hurjamaan eteenpäin. Ja tänään se on niin oikeastaan pääsennästi taakse. Meidän kausi pitää aloittaa uudestaan, että torstaina mennään Kuopioon, siellä on todella kova haaste vastassa ja nyt pitää vaan kokea näiden kavereiden vastata huutoon, että pitää ruveta tekemään parempia suorituksia. Se on yksinkertaisesti, ei siinä sen kukaan. Kyllähän se syö kuin pientä oravaa, aloitat 0-2 kotona ja näin. Siinä mitataan ja nyt pitää vastata haasteeseen. Kiitoksia Mikko ja mennäänkö sitten pelaajapuolelle. Meillä on nähnyt Imatran tykyslukkari Ville-Juppuu, mutta tuntuu, että aseet riipu kyllä Pumukoilta pois tänään hyvällä pelillä. Lukkaripelillä ja sisäpeli on sitten toinen kysymys. Miltä tuntui pelata tasavaltainen pääkaupungissa, kun ensimmäistä kertaa? Ensimmäinen kerran oli täällä ihan mukava kokemus. Keli oli hyvä, niin ei ollut pelata, ei siinä ollut silleen. Ulkopeli pelattiin tänne ihan hyvin, oli liikkuvaa ja pari mukavaa tosiaan siinä oli. Mennä se ensimmäinenkin jakso sinne luistuttaa vaan, että saatiin vielä tarpeeksi juoksuja. Toinen jakso sitten oli jo ulkona samanlaista vahvaa ja sisälläkin pikkasen parannettiin. Kiitoksia ja Irhaimi profiilipelaaja tähän joukkueeseen, mutta tietysti toi loppu siinä sotki, mutta näytit selvästi, että olet niinku profiloitunut kaveri tähän sarjaan, että pomput ja muut tilanteet niinku täysmääräisesti hyödyksit. Tuntuuko turhautuneisuus? No joo, peliä lähti ihan hyvin käyntiin, ei siinä mitään. Lukkaripelistä on olla tilanne nyt on kaverit sen kun juoksenteli vapaa ykkösellä, mutta kenen omat vahvuudet alkaa sitten sen jälkeen siinä pelissä, että siitä jaksanut niin ottaa mitään pressiä tuohon peliin. Näin, että lukkaripeli muuten ihan ok, ei mitään. Ja sisällä saan ihan hyvin allista eteenpäin siihen alkuun. Kyllä nämä loukkaantumiset, kun näitä itselleen sattuu koko ajan käytännössä näitä tulee. Kyllä tämä niin tuntuu, että muuta on hyvässä kunnossa ja näin paljon tehnyt töitä, niin eka pelissä heti menee. Niin se paljon naulaa. Ja vaikka se kuinka profiilipelaa, mutta ei siitä paljon hyötyä tuolla katsomussa. Tänne tultiin hakemaan peliaikaa ja vastuuta ja sitä olisi saatavilla, mutta se ei paljon hyödytä sitten pelin kattelee tuolla katsomaan puolella. Pitäisi antaa enemmän itse vielä panostalle joukkueelle, että toinen jakso voi ihan hyvinkin kääntyy vielä meille, mutta siis on tällaista urheilu on tällaista. Ei mitään. Katsotaan sitten koko seuraava kerran taas. Vaikuttiko tuolta takaa katsoa niin Pumun touhu vähän siltä, että siinä ei ollut niin sisällä ja ulkona sit semmoista sytykettä, jotka olisi niin vienyt sitä peliä eteenpäin. Että siinä tuli niitä virheitä niin molemmin puolin, siis sisällä ja ulkona. Että
välillä tuntuu, että onko pelipaikat vielä haossa. Ulkopelisuhteen niin meni silleen, että ei ollut sellaista liikettä, mitä nyt on tässä takavuosinakin ollut. Kyllä mä allekirjoitan tuolla. Paljon kyllä siitäkin kiinni, että tuossa just perjantaina puhuttiin muutamasta ulkopelikuvista, että ollaan tammikuusta asti puhuttu, että harjoitellaan sitten kun kaikki miehet on paikalla ja nyt oli ensimmäinen kerta. Se kertoo varmasti ihan kaiken olennaista siitä, mutta kieltämättä IPV on sitten vastaavasti löi kiinni siihen, että niillä peruslyönneillä niistä saumoista, mitkä sinne auki jäi ja pelas siinä tavalla hyvää peliä. Varmasti tosiaan heiltäkään ei ole sellainen mikään nappipeli, mutta hyvä joukkue ja tosiaan Ville pelasi sekä sisällä että ulkona hyvää peliä. Siinä oli muutenkin vahvoja suorituksia ja tyypillinen nuoren joukkue semmoinen, että heti kun sai päätä auki, niin sitten siinä rupeat varsinkin lopussa niin ihan kuka tahansa on niin sen näköinen lyöjä, että mennään lävättämään läpi. Että yhtään ei varaa antaa eteen. Sitten taas meillä niin on kyllä tosiaan ollut sekava tuo, että miten sitä viedään eteenpäin. Ja itse haetaan sitten sitä selkeyttä koko ajan. Se vaatii pelejä ja se vaatii kärsimällisyyttä. Meidän ei tarvitse olla 3 pelin jälkeen sarjan kärjessä eikä 4 joukossa, kunhan ollaan siellä 28 pelin jälkeen. Mutta siimaa ei tarvitse antaa eteen, että niin kuin nähtiin, niin kaikki joukkueet pystyy tässä sarjassa voittamaan kenen tahansa millä tahansa kentällä. Se on ihan pommiton homma. Prosessi on alkuvaiheessa, oikeassa olet. Käydään nopeasti minun kiinnitti huomioon, että tuomarit oli tänä päivänä aika tarkkana. Tuskin kannattaa haukkua tuomareita tämän pelin näkee, että Mustala oli hyviä. Ja syötövalvoja oli mun mielestä niin kuin hyvä. Täällä välillä käy niitä vierailijoita tuossa syötövalvohommissa, kun taakse näkyy aika hyvin se homma. Että kuitetaanko tuomarit sillä, että sanotaan, että asiallista toimintaa. Ja siirrytään sitten noihin, jos ei teillä ole kysymyksiä tuomareille, mutta siirrytään tuohon varsinaiseen lehdistöpuoleen. Täällä on Hannu Ranta. Hannu Ranta kirjoittaa ympäri Suomen Etelä-Saimaata ja Pohjanmaata myöten kulttuuria ja urheilua. Sitten on Pasi Peltola ja sitten on vapaa-toimittaja Raimo Horinen. Höyrytään nyt vetää nokosia, mutta heittäkää pahaa kysymystä, niin saadaan tämäkin tilaisuus sille tasolle, mille se on kuullut. Onko siinä reisi, mikä kiristää vai? Reisi. Niin. Lukkari Liukka, sä nautit pelistä näkyvänä. Kyllä, tänään pystyn nauttimaan sitä. Onko tarkoitus yrittää väliin vai uskot, että sä takareilla on tilanne? Ei yritä. Mitä teillä on sovittu KP:n kanssa pelaamaan, jos KP ilmoittaa mitä tarvii vai jos on tilastot? Meillä on 5 pelaajaa heillä käytössä ja uskon, että ne annetaan. Eli käytännössä jos siellä on loukkaantumisia, niin sitten luovuttaa takaisin. Onko varmaan sulla vai? Niin varmaan, jos hirveästi tulee loukkaantumisia, niin sitten joo, mutta tälle on sanottu, että 5 pelaajaa sit on käytössä ja nämä on ne pelaajat, mitkä pääsääntöisesti on käytössä, jos ei mitään hirveätä loukkaantumissummaa tule. En usko, että yhdetäkin, jos se nyt loukkaantuu, niin meitä siirtyy 2 sinne tai 1. En usko, että Mikä sinä olisi, jos niitä menee sinne, niin ymmärrässä silloin? en tiedä yhtään mistä. Mennyt muutakaan näitä sääntöjä. Ei ole tosiaan. Paneutunut sääntöön, mikä on käsissä. En tiedä mikä siis. Joku junnusääntöhän niissä on. Junnu sanoo, että ollaan ylös. En tiedä. Mä oletin, että oli joku koulussa, joka on Suomessa, niin se tulee teille. Joukainen, ei. Kuka? Ei. En mietiä, kuka sillä aloittanut Suomessa. Onko se aloittanut Suomessa? En mieti, siis tää on minulle ihan uusi. Ei oo mitään.
olisi hyvä. Mä luulen, että siellä joku hakee edustusoikeuden niin, että pääsee pelaamaan siellä helpommin. Voi olla näin. Voi olla, puhuttu 5-6 pelaajasta ja en tiedä. Mutta ei me nyt hirveästi nyt tarvita. Silleen ihan 12, uskon, että me tuon 12 pelaajaa tuossa noin. Tosi sitten Kouvolassa tullut 5 tai 6, että kyllä 12 meillä on pelaajia. Varmasti saadaan, meillä tietää pelisysteemit, miten me pelataan ja tälleen poispäin. Jos sinne joutuu joku menemään, sitten uusi tulee tilalle. Ei mikään probleemi. Okei, mutta tuohon voisi ihan lyhyesti kysyä Virhoselta, että mikä on tämä punamustien yhteistyökuvio Tahkon kanssa jatkossa, että elääkö se? Kyllä se sikäli elää, että Valtteri on meillä kunnes toisen todistetaan. Nyt se menee niin tosiaan tuohon edustusoikeuden puolelle, että jos hän on meillä aloittanut ja sitten jos käy ylhäällä pelaamassa, niin se on 3 päivää sitten alaspäin. Ja kun farmisopimus, niin se siirtyminen on sitten mahdollista kauden loppuun molempiin tuntiin. Kuva kaikissa niin jokainen. Yhteistyötä tehdään hyvässä hengessä ja jokainen loppuviimeen huolehtii omasta parhaastaan. Näin se menee. Sikäli, kun meillä on tällä hetkellä siinä tilanteessa, että Valtteri tuosta joutuu Tahkon käyttöön lähtemään, niin sitten me nostetaan omasta takavusta mies, että me ei sieltä varmasti käsillä, vaan se tulee apuissaan ja oma ratkennut siihen, kun mennään eteenpäin. Nämä on sellaisia pelaajia, jotka on viime vuosina pelannut ykköstä tuossa, niin on ottanut tänään Suomisarjassa sitten taas Vihkissä muun muassa Salsan teitä ei enää, että on mennä hyppäämään siihen, että tarvitaan. Totta kai, katsotaan, kädetään niitä eteenpäin ja pelinkerran on mennään, mutta tuloksia tehdään ei tarvitse. Sinänsä ei ole. Heistä sen enempää riippuvaisia, totta kai Valtteri pidetään, halutaan pitää, jos mahdollista on. Vielä omalta osalta loppukaneettina täytyy sanoa, että hommasta tuomareita oli tänään erittäin hyviä. Tulee sellainen olo, että homma oli hanskassa ja ei ollut mitään, niin kuin ei voi. Nyt on muutama tuomareita oli hyviä IPV tulossa, mutta pelas hyvää peliä oli lyöntivoimaa erityisesti oli enemmän kuin mitä itse oli. He pelasivat sillä niin kuin meidän pitää pelata sanotaan näin. Kyllä meidän pitää saada painetta heidän takakentälle ja sieltä sitten mahdollisesti saada ratkaisuja. Meillä ei vastaavasti meidän takakentä aivan helposti. 2 tunnia heille. Kiitos. Oliko Hannulla muuta? Ei, kyllä tässä on. Minä kiitän osallistujia.